NGS eli Northern Game Summit on Kajaanin pelialan tämmöinen ylpeys. Täällä on hyvin innokkaita nuoria pelin kehittäjiä versus Saksan tapahtumissa on paljon faneja, jotka pelaa. Joten sitten nämä puhujat saa siitä hyvää maaperää, ne oikeasti tuntee auttavansa sitä skeneä tulemalla tänne puhumaan. Northern Game Summit, tätä on järjestetty vuodesta 2012 alkaen Kajaanin ammattikorkeakoulun opiskelijoiden toimesta. Mä sanoisin, että se meidän pääjuttu on siinä, että me tarjotaan sopiva tasapaino isommille teknologian alan konferensseille. Tapahtuman pääpointtinahan on tietenkin päivän luennot. Siellä on elokuvateatterilla 3 salissa luentoja eri trackeissa. Sitten meillä on tietysti VIPeille on vähän omia VIP-sivutapahtumia ja sittenhän meidät tunnetaan myös meidän jatkoista. Meillä on mahdollisuus siihen, että täältä oikeasti niin muodostuu ystävyyssuhteita. Olen kuullut myös, että on perustettu firmoja siellä yön pikkutunteina. Ainakin paljon tietoa, että nuo huippupuhujia ne tulee kertoa. Meidän yksi pääpuhujista Tencentiltä, hän on ollut 5 eri maassa töissä 10 vuoden aikana, niin tosi paljon semmoista kokemusta, että mitä ei välttämättä koulussa pysty oppimaan. Et se kuroo sitä välimatkaa ammattilaiseksi tosi paljon kiinni. Ja tietysti sitten tämä tapahtuma vetää porukkaa ympäri Suomea ja maailmaa, niin paljon kontakteja ja mahdollisesti sitten firman edustajille ihan raakoja diilejä.